Tervetuloa. Nyt alkaa tiedonantajafestivaalin viimeinen keskusteluosio. Ja meitä on täällä puhumassa Anna Kontula, kansanedustaja, ja itse olen Tiina Sandberg, SKP:n pääsihteeri. Nyt tuli oikein esiintymisvalo, tämä on jännittävä. Me keskustellaan tänään demokratiasta, ja täällä ollaan kuultu monta sellaista aihetta ja keskustelua, joissa itse asiassa demokratia olisikin ollut niin kuin semmoinen biisi, että olisi pitänyt mennä siitä keskustelusta keinona, miten asioita voidaan tehdä. Niin nyt me ehkä yritetään vähän sitten siihen vastata ja löytää myös keinoja siihen tai ajatuksia siihen, että minkälaisia riskejä tällä hetkellä demokratiassa toteutumisessa on ja miten me päästään eteenpäin, miten me voidaan saada ihmisten demokratiaa, liikkumavaraa lisättyä. No jos ihan yleisesti sanotaan muutama termi ensin tähän, että ne tulee kaikille selväksi, että minkälaisista erilaisista demokratian muodoista puhutaan. On olemassa demokratia-käsite, joka tarkoittaa siis suoraan kansanvaltaa. Ja sen perusajatus on, että hallintovallan edustajat nousee kansanjoukosta ja hallintovalta sitten toteuttaa kansan tahtoa näiden edustajien kautta. Sitten on olemassa suora demokratia, jossa ajatellaan tai joka on järjestetty sillä tavalla, että kansalaiset päättää asioista suoraan eikä valitsemiensa edustajien kautta. Ja silloin se tarkoittaisi käytännössä ja puhtaimmillaan sitä, että esimerkiksi me tässä huoneessa päättäisimmekö paljonko kahvi maksaa yläkerrassa. Eli se on kysymys, joka käsitellään tämän porukan kesken, ratkaistaan neuvottelemalla ja päästään suoraan tulokseen. Toki sitä käytetään myös huomattavan paljon kehittyneemmissä kysymyksissä. Ja sitten juurikin tämä, että suoran demokratian vastakohta, tai ei vastakohta, mutta vaihtoehto, jota nyt paljon käytetään, on nimenomaan tämä edustuksellinen demokratia, jossa siis on tietty lainsäädäntö, joka määrää sen, että miten suoritetaan edustajien valinta, mutta että tämä kansalaisten vaikutusvalta kiteytyy siihen yhteen valintaan. Ja tähän liittyen en malta olla lukematta, koska demokratiakeskusteluni käynnistyi jo vähän etuajassa. Kansanedustaja Ben Zyskowicz kertoi perjantaina, että hänen mielestään poliittiset lakot eivät ole demokraattisia, eivätkä kuulu demokraattiseen järjestelmään. Kirjoitin hänelle lyhyen vastineen ja tähän nyt omaksi avauspuheenvuorokseni, jonka jälkeen sitten Anna voi käyttää vastaavan. Luen nyt tästä pienen mielipiteeni. Lakot ja mielenosoitukset ovat demokratian edellytys. Poliitikkojen toiminnan tulisi tähdätä demokraattisten oikeuksien laajentamiseen, ei niiden rajoittamiseen. Kansanedustaja Ben Zyskowicz kirjoitti, että poliittiset lakot eivät olisi osa demokratiaa. Tämä ei kuitenkaan pidä paikkaansa. AY-liikkeen piirissä toteutuva mahdollisuus poliittisiin lakkoihin on tärkeä osa kansalaisten toimintaoikeuksia. Nämä puolestaan eivät ole eduskunnan toiminnan estämistä, vaan tae siitä, ettei parlamentaarinen järjestelmä pääse pelkästään pienen eliitin ohjaattavaksi. Tässä on syytä muistaa, että vain noin 1,5 miljoonaa äänioikeutettua antoi äänensä hallitukselle. 3 miljoonaa muuta ei antanut. Puhe siitä, että näiden 3 miljoonan tulisi nyt vaieta ja lopettaa poliittinen toiminta vaalien välillä, on absurdia ja kertoo mielestäni hyvin vähättelevästä suhtautumisesta demokratiaan. Poliitikkojen toiminnan tulisi tähdätä demokraattisten oikeuksien laajentamiseen, ei niiden rajoittamiseen, vain omalle puolueelle, hallitukselle tai viiteryhmälle. Ja sitten Anna, ole hyvä. Joo, kiitoksia hei vaan kaikille munkin puolestani. Jos mä aloitan omat demokratian kelani, joita vuosien varrella on tietysti tullut pohdittua paljon, niin muutamalla semmoisella täsmennyksellä tähän määritelmään. Ensinnäkin, vaikka meillä demokratia ensisijaisesti ymmärretään niin kuin valtioiden kautta ja osana niin kuin valtioiden järjestystä, niin minusta on äärimmäisen
tärkeää kaikessa demokratiassa, demokratiakeskustelussa irrottaa se siitä valtiokehikosta ja ylipäätään niin kuin näistä meidän nykyisistä hallinnon järjestämisen tavoista. Mä määrittelisin, että demokratia on menetelmä, jolla ratkaistaan yhteiset asiat. Ja tämä tarkoittaa sitä, että yhteiset asiat viittaa tietysti siihen, että osallisia siinä prosessissa on ne, joille asia kuuluu, joiden kannalta se asia on yhteinen. Ja kysymys on menetelmästä, eli ratkaisutavasta, joka ei määrittele sitä, että mikä se lopputulos on. Ja niin, minusta tämä niinku erottelu se, että tai me eletään semmoisessa ajassa, jossa usein Suomi esitetään demokraattisena valtiona. Ja toinen tärkeä ymmärrys tässä asiassa mun mielestäni on, että demokratia ei ole mikään on-off. Demokratiaa voi olla enemmän tai vähemmän. Ja esimerkiksi Suomen tapauksessa sitä on moniin muihin järjestelmiin verrattuna melko paljon, mutta huomattavasti pidemmälle meneville demokraattisille järjestelmille olisi mahdollisuutta. Mä ajattelen, että jos on sellainen ihminen, joka ajattelee, että mahdollisimman paljon demokratia on hyvä asia, niin silloin pitäisi kiinnittää huomioon valtaan. Siihen, että kuka käyttää valtaa. Hirveän usein silloin, kun meillä käydään tämmöistä mainstreamin demokratiakeskustelua, niin keskustellaan siitä, että millaisia uusia elimiä rakennetaan tai ketä kuullaan. Mutta eihän oleellista ole se, että ketä kuullaan, vaan se, että kuka tekee päätökset. Olen käynyt tästä esimerkiksi nuorisovaltuustojen aktiivien kanssa muutamankin ison keskustelun, jossa niin kuin, olen edustanut kantaa, että se ei ole mitään demokratian kasvatusta, että nuorille annetaan minimaalinen määrä valtaa käytettäväksi ja sitten ne pannaan huoneeseen kahvikuppien kanssa niin keskenään päättämään siitä olemattoman vallan käytöstä ja niillä annetaan sitten erilaisia, niillä annetaan lupa tehdä aloitteita tai käyttää puheenvuoroja. Demokratia on se, että ihmiset päättävät yhteisistä asioista. Jos ihmisiä halutaan kasvattaa demokratiaan, on pakko ottaa se riski, että annetaan ihmisten oikeasti päättää asioista. Ja tähän liittyen mä pidän tärkeänä myös ymmärtää, että ei voi samanaikaisesti kasvattaa ihmisiä autoritatiiviseen maailmaan ja olettaa, että he kasvaa demokraattisiksi toimijoiksi. Et Suomihan on rakennettu niin kuin pitkälti erilaisten autoritatiivisten järjestelmien varaa. Meillä lapset aloittaa perheistä, joissa usein on hierarkiat. Sitten menee päiväkotiin, jotka rakentuu hierarkioille. Ne menee kouluun, no siellä voi olla joku oppilasneuvosto, mun poikani meni oppilasneuvostoon ja he sai päättää siitä, tarjollaanko vappuna berliinimukkeja vai sokerimukkeja. Sen sijaan, että he olisivat voineet päättää esimerkiksi, että mikä on hyvä aika koulun alkamiselle tai millaisten teemojen kautta oppisuunnitelmaa viedään eteenpäin tai muita sellaisia niin kuin keskeisiä, tärkeitä asioita. No sen jälkeen tietysti jos kuuluu väestörekisterissä miessukupuoleen, niin silloin sut pannaan armeijaan, joka on hierarkkinen järjestelmä. Ja sen jälkeen sä menet työelämään, jossa hyvin suurella todennäköisyydellä sä olet palkansaaja, joka toimii hierarkkisessa järjestelmässä direktio-oikeuden alla. Missä kohtaa tässä ketjussa ihmisten pitäisi hahmottaa maailmaa niin, että meillä on tämmöinen demokraattien tapa ratkaista asiat yhdessä. Missä kohtaa ihmisten pitäisi oppia kaikki ne taidot, mitä asioiden yhdessä ratkaisemiseen tarvitaan? Ei siinä ole niin kuin mitään sellaista paikkaa. Oikeastaan ainoa paikka on sellaiset, jotka sijoittuu ikään kuin tämän virallisten instituutioiden ulkopuolelle, niin juurikin järjestökentässä,
nyt kun olen katsellut näitä opintotuen leikkauksen vastaisia koulujen valtauksia, niin eihän niillä niitä leikkauksia tietysti peruta. Mutta jokainen vähänkin yhteiskuntatieteitä lukenut porvari tutisee housuissaan, koska ne tietää, että nämä valtaukset itsessään kouluttaa niin seuraavaksi 50 vuodeksi niin vallalle ongelmia tähän yhteiskuntaan. Eli se, mikä on se niin kuin iso merkitys, on se pedagoginen merkitys, että ihmiset joutuu oman lihansa kautta tekee sen päätöksen, että seuraako he järjestelmää ja uskoo, mitä se sanoo, vai asettuuko he vaatii niin kuin oma osansa siitä vallasta. Ja ei näistä tuhansista ja taas tuhansista valtauksiin ympäri Suomen osallistu, siis tämä on ollut Suomen historian suurin valtausaalto, vaikka sitä ei ole tällaisena mediassa noteerattu, niin ei näistä nuorista tarvita kuin 50, jotka niin kuin saa sen oivalluksen tässä nyt, että mitä muita tapoja toimia ja olla olemassa on, niin se riittää jo pitää järjestelmän kiireisenä niin siihen asti, kunnes ne on hoivakodissa. Tässä mä olen samaa mieltä. En malta olla tähän lyhyesti kommentoimatta vielä lisää, että siis nythän toi just mitä sanoit siitä, että Suomi on tämmöinen hyvinkin niin kuin hierarkinen järjestelmä, jossa käsketään totella ja olla hiljaa, niin sehän näkyy siis esimerkiksi siinä, miten OECD on tutkinut suomalaisten käsitystä demokratiasta. Et sitten jos niinku tutkitaan sitä, että miten hyvin Suomessa juurikin tämä edustuksellinen demokratia, parlamentarismi toteutuu, niin siinähän me saadaan aina sellaiset hyvät pisteet, että ollaan siellä kärkipaikoilla. Mutta sitten jos kysytään tai kun on kysytty ihmisiltä, että kokeeko ne, että niillä on niin oikeasti vaikutusmahdollisuuksia, tietääkö ne, mitä niiden pitää tehdä, jos ne haluaa vaikuttaa päätöksiin tai peräti muuttaa niitä, niin silloin ainoastaan 40% suomalaisista on sitä mieltä, että niillä on tällaiset mahdollisuudet ja taidot. Ja mun mielestä se on niin kuin sellainen ristiriita, josta pitäisi huomattavan paljon enemmän keskustella, ja se tulee osittain juuri tästä, että meidät on kasvatettu tottelemaan. Ja sitten se, että yhteiskunnassa ylipäätään niin kun rajoitetaan sitä demokratiaa tosi herkästi ja sanotaan, että demokratia on ongelma, kun asiat pitää päättää nopeasti tai että tämä on kriisitilanne ja muuta, mistä tietenkin varmaan puhutaan vielä tässä sitten jossain vaiheessa lisää, niin sehän siis kertoo nimenomaan siitä, että demokratia oikeasti on vaarallista. Pitää vaan kysyä, että kenelle se on vaarallista. No tietenkin niille, joiden eduksi se tällä hetkellä toimii, että hehän pyrkivät siitä demokratiaa rajaamalla niin, että se on sitä päätöstä siitä, että minkälaiset munkit ostetaan, niin nimenomaan siihen, että ihmiset eivät opikkaan. Ja juuri näissä nuorissa, mä uskon, että myös tämä nuorten niin kuin suuri liikehdintä, mikä nyt on noussut, niin se kertoo myös ehkä jollain tapaa semmoista laajemmasta ilmiöstä. Ei pelkästään siis siitä, että nyt on ollut pitkään silleen, että ei ollut tällaista tai muuta, että olisi ikään kuin sellainen vaje, vaan ihan siis siitäkin, että nuoret on ilahduttavan auktoriteettikriittisiä ja esimerkiksi niin kuin työpaikoilla ja työelämässä kieltäytyvät lähtemällä pois vetäytymällä, mikäli vaan siis on mahdollista, kaikillehan se ei ole. Mutta siis niille, joille on, niin nuoret hyvin herkästi sanoo, että okei, että täällä vaan määräillään, etsi toisen paikan, jossa tehdä töitä. Mikä sitten taas niinku omankin sukupolven ihmisille olisi vielä ollut silleen, että no eihän nyt tollasen asian takia lähdetä vaihtaa. Että siitä voidaan lähteä, että lähdetään vaihtaa työpaikkaa, kun palkka on huono tai jotain muuta, mutta eihän nyt mikään demokratian tai päätäntävallan takia. Eli tosi niinku kiinnostavaa on nähdä, että minkälainen sukupolvi kasvaa näistä kouluvaltauksista. Mutta lähdetäänkö me käymään kritiikkiä läpi. Meillä on tämmöisiä kesyjä, mutta kuitenkin vähän tämmöisiä avauksia tähän, että aina mistä mennään eteenpäin. Joo, haluatko? Nämä on siis kaikki Tiinan keräämiä, mutta haluatko, että siellä voit lukea sen silleen niin kuin silmäillen, vähän niin kuin mäkin otin tuon demokratian. Joo, mistä sä haluat, että mä aloitan? Vaikka se. Joo. Sitten mennään tuon ajan seuraaminen. No niin. Niin sulla on siellä aikataulut. Joo, vähän silleen. Heti syntyi hierarkia tähän näin. Joo, Robert Mitchell pohti
Onko edustuksellinen demokratia aristokraattisen demokratian muoto? Eli onko esimerkiksi Suomen vaaleissa kyse siitä, että vaalit ovat jo valmiiksi painottuneet suosimaan vaikutusvaltaisia ja varakkaita ehdokkaita? Ratkaisisiko arvalla valitseminen tämän ongelman? Miten päätöksiin vaikuttaa se, kuka niitä on tekemässä? Hän totesi, että demokratian virallinen tavoite eliitin hallinnon poistamisesta oli mahdoton, että demokratia on julkisivu ja sen organisaatio aina vääjäämättä legitimoi tietyn eliitin vallan ja luo sen säilyttämiseksi järjestelmän, jota hän kutsui oligarkiaksi. Hän kannatti aktivismia ja ulkoparlamentaarista järjestäytymistä. Michels lähti marxilaisuudesta, ryhtyi kritisoimaan etenkin sosiaalidemokraattista demokratiaa ja päätyi kannattamaan Mussolinia. Olisiko tässä jonkinlaista yhtymäkohtaa perussuomalaisten sananvapausajatteluun? Näin mun pohjaprujuihin on kirjoitettu. Näin on, ja siis mun mielestä oli niinku siis kiinnostavaa juuri tämä, koska tämä polkuhan toteutuu nyt tällä hetkellä tosi monen ihmisen kohdalla, ja mä kiinnostaisi, jos sulla tulee tässä joku ajatus siihen, että ihmiset lähtee siitä, että huomaa sen, että demokratia on niinku rajattu, ja että se on juurikin annettu jonkun muun käsiin. Ja ne, mä väitän, että niillä syntyy siis semmoinen ihan niinku oikeutettu protesti sitä järjestelmää vastaan. Ja sitten kun ne lähtee protestoimaan, niin ne lopulta päätyy sitten juurikin, täällä oli Mussolini, mutta Suomessa se voi olla perussuomalaiset tai siitä vielä enemmän oikealle. Eli ne sitten lähtee sitten kuitenkin, vaikka ne aloittaa demokratiasta, niin ne päätyy kuitenkin sen demokratian kieltämiseen. Mun mielestä tämä on niinku kiinnostava lähtökohta ja jotain, mitä pitäisi miettiä enemmän, että miksi meidän yhteiskunnassa aina näin käy. Niin, mä en ole varma siitä kelasta, että onko jotenkin erityisen tyypillistä, että lähdetään demokratiasta ja päädytään äärioikeistolaisiksi. Kyllä näitäkin tarinoita varmaan on. Me kaikki tiedetään, että osa poliittisista toimijoista liikkuu vähemmän ja osa sitten vaihtaa puoluetta nopeammin kuin sukkia on, mutta mun mielestäni se, että on ollut sosiaalidemokratiaa lähellä, niin ei tarkoita vielä, niin kuin kerro suhteesta demokratiaan vielä yhtään mitään. Toisaalta Mussolinihan flirttaili aika paljon sosialismin kanssa ennen kuin päätyi sitten itsekin tekemään retken enemmän sinne fasismin suuntaan. Musta ehkä oleellista tässä, ensinnäkin tässä Michelsin kritiikissä, niin sehän on täyttä totta, että on ihan tutkitusti niin, että raha ja hyvä sosioekonominen asema parantaa huomattavasti mahdollisuuksia päästä eduskuntavaaleissa läpi ja edelleen sen jälkeen edetä niin kuin siinä poliittisessa järjestelmässä hyvin paikkoihin. Se on aivan selvää, että jos Alexander Stubbin kampanjoita rahoittaa miljonäärit ja mun oman puolueen kampanjoita rahoittaa lähinnä työttömät jollain kympin lahjoituksilla, niin pelkästään ne resurssit, joilla sä teet itsesi tiettäväksi tässä mediassa, joka toimii kuitenkin rahan kautta, niin ne lähtökohdat on erilaisia, että pelimerkit on jaettu eri lailla, puhumattakaan sitten niistä toimijoista, joilla on vielä vähemmän rahaa, että ei välttämättä. Meilläkin on ihmisiä, jotka ei saa yhtään lahjoitusta ja omat tulot voi olla ihan toimeentulotuen luokkaa, niin eipä siinä kauheasti Hesarin etusivua osteskella. Eli niin kuin tällä tavalla raha jo lähtökohtaisesti määrittää sitä, että ketkä sitä valtaa käyttää myös meidän demokratian kautta. Ja tietysti sitten se, että demokratia silloin, kun puhutaan niinkin isoista yhteisöistä kuin Suomen kokoinen valtio, niin hyvin harvat oikeasti on tavannut, niin kuin niistä tavallisista äänestäjistä, on tavannut monta kansanedustajaa tai monta kansanedustajan ehdokasta henkilökohtaisesti. Kyllä se tavallisempaa on, että katsotaan nyt netistä joku tai tehdään joku vaalikone ja se, joka tuntuu hyvältä, niin sitten otetaan se, että aika paljon kuitenkin valintoja tehdään mielikuvien perusteella. Ja siinäkin just ihan muutama päivä sitten tuli tutkimus, jonka mukaan
työväenluokkainen ulkonäkö naisilla vähentää todennäköisyyttä sekä päästä vaaleissa läpi että myös pärjätä politiikassa. Miehillä tämmöistä vastaavaa jostain syystä ei ollut. Mutta pelkästään jo se, että sun niin kuin valokuvas viestittää sun yhteiskuntaluokkaa, voi olla este sille, että sä pääset päättämään yhteisistä asioista. Sitten tietysti se, mä en tiedä, että sulla on kellot ja kaikki niin kuin aikataulutukset ja muut, mutta tää on nyt koottu tää sillä, että puhutaan mieluummin silloin, kun on asia, ja ei sit puhuta, jos ei ole asia, ja lopetetaan, kun meitä ajetaan pois. Mä tutkin noita joitakin vuosia sitten noita, että ketä sitten eduskunnassa kuullaan, niin pääsääntöisesti eduskunnan niistä ovista menee sisälle ylempään keskiluokkaan kuuluvia, Helsingin keskustassa asuvia, keski-ikäisiä, korkeakoulutettuja ihmisiä, miehiä vähän useammin kuin naisia ja lähes aina niin valkoisia. Ja kyllähän, jos niinku tämä on se asiantuntijaraati, jota siinä lainsäädäntöprosessissa kuullaan, niin on aivan selvää, että hirvittävän suuri osa informaatiosta ja näkökulmista ei koskaan edes pääse sinne niinku päättäjien korvien kuultavaksi asti, vaan jää sinne ovien ulkopuolelle. Ja silloin, kun se on systemaattista, niin sehän tietysti on osa sitä luokkapolitiikkaa, se on ihan selvä. Mutta sitten tämä persukysymys. Mä ajattelen niin, että et siinä sulla oli tavallaan totuuden siemen siinä mielessä, että tässä ajassa meidän edustuksen ja demokratia on osoittautunut kyvyttömäksi ratkaista sen kaikkein keskeisimmän ongelman, joka meillä tällä hetkellä on, nimittäin ekokatastrofin. Ja tällä hetkellä se reaktio koko siihen ekokatastrofiin on, että puhutaan nyt tästä valtionvelasta ja työllisyydestä ja leikataan sosiaaliturvaa, niin ehkä ne ei kukaan huomaa, että me ei eletä enää 1980-lukua. Ja tavallaan niin kuin koko politiikan kenttä tavallaan viestittää ulospäin, että meillä ei ole hajuakaan siitä, että tässä on sivilisaation kohtalon kysymykset käsillä ja sille pitäisi ehkä tehdä jotain, että se olisi meidän homma tehdä sille jotain. Ja ihmiset tietää tämän. Ihmiset tietää, että heitä huijataan ja sen takia ihmiset on vihaisia tai katkeria tai ennakkoluuloisia, miten nyt kukin siihen reagoi, kun heitä huijataan. Mutta yksi reagointitapa on karnevaali, sellainen katkera karnevaali, joka ottaa niin kuin ponnistusvoimaa vähän perinteisestä herravihasta, mutta on ehkä hiukan sellainen pelleilevämpi versio siitä. Ja sitä perussuomalaiset on pyörittänyt aika paljon. Mä ajattelen, että se perussuomalaisten yksi käyttövoima, ei toki koko porukkaa, mutta osaan on se, että jos nyt ei ole valittavana muuta kuin tulla kiltisti huijatuksi tai sitten osallistua tämmöiseen katkeraan karnevaaliin, niin kyllä se nyt sitten parempi vaihtoehto on kuin tulla huijatuksi. Ja sanon tämän itsekin kansanedustajana ja Vasemmistoliiton edustajana, että kysymys ei ole siitä, etteikö niin kuin poliitikot haluaisi koittaa antaa jotain oikeasti vaihtoehtoa, mutta kellään ei sellaista ole tällä hetkellä. Kellään ei ole niin kuin näyttää tietä, että tätä pitkin kulkemalla niin ekokatastrofi saataisiin kuriin ja niin kuin tilanne merkittävällä tavalla paremmaksi. Ja kun tavallaan koko poliittinen kenttä tarjoaa neuvottomuutta näin keskeisen kysymyksen kohdalla, niin mun mielestä pikemminkin kertoo ihmisten fiksuudesta kuin tyhmyydestä, että ne suhtautuu ennakkoluuloisesti järjestelmään. No niin, nyt paasasin. Ei se haittaa, paasataan lisää. Koska toi on itse asiassa yksi pointti, mä en muista, onko se näissä projuissa. Voi olla, että se oli täällä jossain tekstissä, että palataan siihen vielä, mutta nimenomaan juuri tämä, että ensinnäkin siis se, että jotta ihminen pystyy toimimaan ja käyttämään demokraattisia oikeuksia, niin se pitää ensin paitsi osata käyttää niitä, mutta ihan ekaksi pitää ymmärtää, että sellaisia on olemassa. Sitten se pitää ymmärtää, että miten
ja missä kohtaa voi vaikuttaa mihin asiaan. Eli opetella käyttämään sitä työkalua myös tarkoituksenmukaisesti ja sitten vielä todennäköisesti opetella käyttämään sitä muiden kanssa. Ja siihenhän menee ihan valtavan paljon aikaa, jos ajatellaan, että tavallinen ihminen, vaikka nyt tämmöinen perussuomalaisten kannattaja, joka sitten valitsee just tämmöisen karnevaaliasenteen, niin kun hän on tehnyt niin kuin täydet työpäivät ja kamppailu selviytyäkseen arjessa, en väitä, että he kaikki on niin kuin välttämättä ihan perusduunareita, mutta lähdetään siitä, että on tämmöinen perusduunari, joka on tehnyt raskaan työpäivän, vaikka terveydenhuollossa. Ja sitten se tulee kotiin. Ja sillä on joku demokratiaongelma, jonka se haluaisi ratkaista, niin sillä ei kerta kaikkiaan ole mitään järkeä lähteä käyttämään sitä sen vähän aikaa, jossa sen pitää syödä, nukkua, palautua, hoitaa lasten ja kaikkien muiden asiat, niin vielä sitten siihen, että hän kehittäisi nämä demokratiataidot, opettelisi käyttää niitä ja vaikka järjestäisi tapaamisia muiden samasta ongelmasta kärsivien kanssa ja sitten pääsisi eteenpäin. Jolloin sitten juurikin se niin kuin tavallaan demokratian raskaus, se, että miten vaikea sitä on käyttää, niin muodostuu itse asiassa demokratian esteeksi. Ja mun mielestä siinä on niin kuin tosiaan sellainen yksi syy sille, että miksi ihmiset tänä päivänä ajattelee, että on paljon muitakin tärkeämpiä asioita kuin demokratia. Mutta sitten myös se, mitä sanoit tästä ekokatastrofista ja sen ratkaisemisesta, niin itse en näe, että voisi tavallaan olla mitään muuta tapaa kuitenkaan mennä eteenpäin kuin nimenomaan sen demokratian kautta. Ja ongelma on just se, että kun ihmiset näkee, että niille ongelmille ei tehdä mitään ja että se on vaan sitä juhlapuhetta, koska sen kuka tahansa, joka niinku on vähäkään kiinnostunut aiheesta ja rupeaa tutkimaan, että mitä tälle oikeasti on tehty, niin huomaa, että no ei oikeastaan yhtään mitään. Samaan aikaan, kun suurin osa ihmisistä kuitenkin, aina jos kysytään, että onko ne huolestuneita ilmastonmuutoksesta, ekokatastrofista tai muista tällaista suurista ongelmista, sodasta, turvallisuudesta, niin ihmiset sanoo, että ne on huolestuneita ja ne haluaisi ratkaista ne. Ja sitten tavallaan juurikin sen takia, että ne eivät ole käyttäneet sitä aikaa yleensä niin paljon, että ne olisivat saaneet kiinni tästä meidän poliittisesta järjestelmästä, sen toiminnasta, suden kuopista kaikista, että kuka käyttää oikeasti valtaa, niin ne jää siis sellaiseen tunnetilaan, jossa niistä tuntuu, että maailma vaan menee eikä niillä ole osaa siihen. Että ne ei pysty tarttumaan siitä kiinni ja pysäyttämään sitä. Ja mun mielestä niin kun se olisi niin kun hyvin myös oleellista tässä demokratiakeskustelussa aina miettiä, että mistä me saadaan niille ihmisille, että miten paitsi just tällä kouluvaltauksella, mikä oli erinomainen idea ja ajatus, niin millä muilla tavoilla me saadaan ne ihmiset oikeasti näkemään, että ne pystyy ottaa maailmasta kiinni ja pysäyttää sen, jopa muuttamaan sen suuntaa, kun ne toimii yhdessä. Mä oon samaa mieltä ja olen itsekin pohtinut tätä demokratian raskautta ja sitä, että siellä on sekä niitä kynnyksiä, joita mä tuossa vähän lähestyin siis siihen, että kuka pääsee ylipäätään vaikuttaa, että sit myös se, että monilla ihmisillä, erityisesti tällä marraskuussa, varmaan aika moni täällä salissa on mun kanssa samaa mieltä, että pelkästään se, kun jonkinnäköisessä koomassa päivästä toiseen niin kun selviää täällä, niin illalla on aina tyytyväinen, että päivä oli ohi ja ehkä kohta on jo kevät. Ja että siinä vielä jotain ylimääräistä pitäisi tehdä, niin tuntuu kammottavalta se ajatus. Mutta toisaalta mä katselin just Kyllä herra pääministeri -sarjaa C-Morelta, joka nyt lopetettiin. Ja siinä sivuttiin sitten, se on 70-80-luvuilla tehty sarja, brittisarja. Ja siinä sivuttiin, mikä on normaali kansalaisvaikuttamisen tapa. Ja siinä pidettiin itsestäänselvyytenä, että lähiyhteisöt, niin kun on joku tärkeä asia, joka niin kuin kiinnostaa, mitenkä niin kuin eläkeläisten joulujuhla saadaan järjestettyä tai että mitenkä lähikentän jalkapallovuorot jaetaan, niin kokoontuvat yhteen ja kiertävät torilla keräämässä nimiä listoihin ja lahjoituksia asian edistämisen hyväksi. En mä muista, että mun ovellani olisi vuosikymmeniin käynyt ketään keräämässä nimiä listoihin ja 70-luvun Briteissä takuulla niin duunarin työpäivä oli aika paljon pidempi ja elämä aika paljon kovempaa kuin tänä päivänä.
Et siihen jotenkin siihen, että minkä takia tuntuu niin raskalta, että ei pysty tavallaan osallistumaan siihen poliittiseen prosessiin, niin siihen täytyy olla jotain muitakin syitä kuin ne ulkoiset ehdot. Et meidän aika valuu johonkin muuhun ja meidän energia niin paljon johonkin muuhun, että se ei ole kilpailukykyinen vaihtoehto. Mihin siihen mä en osaa sanoa, mutta musta tuntuu, että jos niinku nälän rajalla, siis nälän hyvin tuntevat ihmiset rakensi meidän työväentaloverkoston tähän maahan talkoilla. Ja niillä, jos kellä oli aika paljon puuhaa, siis ihan perustarpeiden tyydyttämisessä, niin mikä sen jälkeen on muuttunut, että niin kuin se, että et painaa nappia jossakin internetin niin kuin kansalaisaloitteessa, niin sekin tuntuu jo joskus liian raskaalta. Et siinä on kysymys jostain isommasta, mitä en täysin hahmota. Toinen musta huomionarvoinen seikka tämän vaikuttamisen raskauden näkökulmasta on se, että on aina sekä emotionaalisesti että tiedollisesti huomattavasti raskaampaa koittaa muuttaa asioita kuin mennä valtavirran mukana. Et jos sä olet semmoinen poliitikko, joka ajattelee, että kyllä virkamiehet tietää parhaiten, miten nämä asiat hoidetaan, niin eihän sun tarvi kuin juoda ne kahvit ja syödä ne pullat ja käyttää puheenvuoroja, jossa sanoo, että kyllä on taas hienoa työtä esittelijä tehnyt ja kyllä meidän kannattaa luottaa siihen, että on meillä hyvät valmistelijat ja tältä pohjalta mennään ja se on siinä. Sitten jos sä haluat kyseenalaistaa sen, niin sen esittelyn ehdottaa jotakin vaihtoehtoa, niin paitsi että järjestelmän sisällä usein niin yhden asian muuttaminen siitä kokonaisuudesta on ylipäätään haastavaa, mutta sitten sun pitää etsiä ne ongelmakohdat siinä, sun pitää etsiä vastatieto, joka haastaa ne ja jossa sä näytät, että miksi tässä näin on ongelma. Ja sen jälkeen sun pitää vielä ottaa se psykologinen kuorma kannettavaksi, mikä liittyy aina siihen, että sä oot aina se, joka niinku änkkää siellä vastaan ja luot sitä konfliktia ja oot eri mieltä muiden kanssa ja oot niinku ikävä ihminen. Et on paljon kivempaa ja helpompaa olla mukava ihminen kuin ikävä ihminen ja usein se, joka esittää niinku mainstreamin ulkopuolelta, on aina se ikävä ihminen. Tästä on ihan tutkimustietoa, että se on äärimmäisen raskasta. Ja se on tavallaan semmoinen yksi niin kuin hyvin vahva konservatiivinen voima mun mielestä meidän niin kuin yhteiskunnassa. Joo, siis niin kuin just tästä vielä muutama, ennen kuin mennään myös toi seuraavakin tuolla David Van Reybrouck, joka tulee, niin on ihan oleellinen, niin mennään siihen hetken päästä, mutta ihan lyhyesti vielä. Eli siis se, että miksi ei ole aikaa, niin mä väitän, että se osittain liittyy myös siihen, että ihmisen elämässähän on aina aikaa. Me päätetään se, että mihin me käytetään se aika. Sitä voi olla enemmän tai vähemmän, mutta kyllä sitä nyt yleensä on, ellei sitten ihan viimeiset sekunnit ole kyseessä. Ihmisethän priorisoi sen, että mihin he käyttää aikaa. Eli esimerkiksi siellä Briteissä nämä ovelta ovelle kiertäneet henkilöt, silloin on kokeneet sen asian, jonka takia ne on kiertäneet siellä ovella sellaiseksi, että se oikeasti on kysymys, jota ei voi jättää ratkaisematta tai joka jätetään muiden käsiin, vaan he on päättäneet olla toimijoita, tehdä sille jotain. He on nähneet sen asian tärkeyden samalla tavalla, just kun esimerkiksi työväenliikkeessä niin rakennettiin nämä omat toimintatilat ja mahdollisuudet, koska nähtiin, että sitä kautta saavutetaan asioita, jotka on tärkeitä. Ja sitten vaan niin kuin tänä päivänä, niin osittain ehkä tämän uusliberalismin takia, mutta varmaan niin kuin muistakin syistä, mitä ajassa liikkuu, niin ihmisten prioriteetit on tavallaan muuttuneet ja se on ne tullut enemmän nimenomaan siksi ajatteluksi, että kaikki pitää tehdä yksin, rakentaa omaa itseä eikä muiden kanssa mihinkään. Ja se on sitten osittain rikkonut just tämän, mikä sitten mahdollisti sen, että nämä ihmiset näki, että tämmöinen laajempi yhteistyö on se, jolla oikeasti asioita saadaan aikaa. Toki porvarit edelleen tietää, että näinhän se on ja niillähän on kaikki laajuiset ja muut
organisaatiot hyvissä voimissa, joilla sitten niin kuin kerätään juuri kaikkia resursseja, mutta siis niin kuin, että tavalliset ihmiset on saatu hyvin paljon niin kuin unohtamaan se yhteisöllisyyden voima. Ja sitten se, että meidän aivot nyt kerta kaikkiaan toimii väärin. Kun aina ajatellaan, että ihmiset on valistuneita ja meidän aivot tavallaan on niin ikään kuin tietokone, joka analyyttisesti lähestyy kysymystä, ja kun sitten vaan laitetaan tietyt tekijät, niin sieltä raksuttaa ulos se järkevä ratkaisu ongelmaa. Mutta meidän aivothan ei toimi silleen, vaan meidän aivot koko ajan oikoo, ne tekee väärin johtopäätöksiä, ne muistaa jonkun tiedon, joka sinne on jostain syystä vaan mennyt tai jotain toistettu, ja ne alkaa uskoa siihen. Eli ihmisen pitää niin kuin tehdä todella paljon töitä aivoillaan, jotta voi niin kuin ajatella jotain asioita eri tavalla kuin mitä niitä yhteiskunnassa syötetään. Eli se on ihan totta, että nimenomaan oppositiossa niin kuin oleminen on oikeasti ihan raskasta työtä aivoille, ja aivot on koko ajan huutaa, että eikö me voitais vaan olla samaa mieltä kuin kaikki muutkin, kun se olisi niin paljon mukavampaa ja helpompaa. Ja sitten ihmisen pitää niin kuin muistuttaa niitä aivoja, että ei käy. Me ollaan nyt päätetty, että me halutaan saavuttaa tämä asia siitä huolimatta, että sillä on vaikka sosiaalinen hinta, että meistä ei niin paljon tykätä. Mutta sitten mennään tämmöiseen kysymykseen, että demokratia ei ole yhteiskuntamme parhaiden hallitusta, koska sellaista kutsutaan aristokratiaksi, on se sitten valittu tai ei. Demokratia sitä vastoin kukoistaa nimenomaan sallimalla eri ääniin kuulua. Kyse on tasa-arvoisista oikeuksista, eli yhtäläisestä oikeudesta päättää, mihin poliittisiin toimiin ryhdytään. Tämä kuulostaa tosi hienolta ja kaikki on tähän asti silleen, että jes, hienoa. Mutta tästä niin kuin seuraa vastakysymys välittömästi, että uskaltaisiko todella niin kuin demokratia jättää kaikkien käsiin, koska me ollaan nyt nähty, että kun se jätetään kaikkien käsiin, niin sitten meillä on edustaja keskisarja tai jotain vielä muutakin. Eli että tavallaan sitten tulee todella ongelma sitten myös, kun demokratiassa kuka tahansa pääsee päättämään. Mutta onko tähän, olisiko sinulla jotain ideaa, että miten tähän selkeästi kahtia jakautuneeseen niin lähdetään puuttumaan? Mun on luettava täältä sun projustas vielä tämä viimeinen lause. Oliko Platon oikeassa, kun piti huonona ajatuksena antaa piittaamattomien miesten äänestää yhtäläisin oikeuksin siinä kuin muidenkin? Viimeiset 3-4 päivää taas änkännyt X:ssä ihmisten kanssa siitä, että onko ok jättää ihmisiä rajalle paleltumaan kuoliaaksi ja onko Suomen kansallisen turvallisuuden kannalta välttämätöntä tehdä näin. Ja aika moni siellä, lähinnä varmaan näitä piittaamattomia miehiä, niin tuntuu olevan sitä mieltä, että on naivia ja lapsellista ajatella, että niin kun ihmisten ei pitäisi antaa kuolla pakkaseen omien silmien alle. Toki onneksi kukaan näistä mun opponoijista niin ei todennäköisesti ole se virkamies, joka joutuu tekemään sen päätöksen ja seisoo ikkunassa katsomassa, kun ihmiset kuolee siellä rajavartioasemalla. Niin se on helpompi tehdä tämmöisiä päätöksiä teoreettisella tasolla kuin käytännössä. Mut kyllä mä olen todella, tai en minä mitenkään usko, että demokratia tuottaisi meille välttämättä parasta, sitä optimaalista lopputulosta, sitä niin kuin onnen tai hyvinvoinnin maksimoimaa lopputulosta. Voi tulla ihan kammottavia seurauksia. Silloin kun meillä oli korona, niin mä sain satoja ja taas satoja viestejä ihmisiltä, jotka vaati, että viekää meiltä oikeuksia. Että rajoittakaa meidän ihmis- ja perusoikeuksia enemmän, kun mä olin perustuslakivaliokunnassa. Ja me siellä yritettiin niin kuin jotenkin niin kuin niissä olosuhteissa pitää nyt sitten ihmis- ja perusoikeuksista kiinni. Onnistuttiin välillä paremmin ja välillä sitten meni huonommin. Mutta siis se niin kuin paine, mikä tuli kansalaisilta, oli se, että nyt äkkiä kaikki niin kuin ihmis- ja perusoikeudet roskiin, että nyt ei ole varaa yhtään antaa niin kuin millekään kansainväliselle oikeudelle mitään siimaa tässä tilanteessa. Se oli pelottavaa, se oli oikeasti pelottavaa, että näiden ihmisten käsissä munkin vapauksia niin sit niin kuin pitäisi olla. En mä heidän vapauksista niin olisi huolissaan, mutta omistani kyllä.
Ja kyllä musta niin kun se, kun toisen maailmansodan jälkeen erityisesti luotiin tämä kansainvälinen ihmisoikeusjärjestelmä nimenomaan pidäkkeeksi pitkälti myös niin kun demokratian keinoin ja demokratian hyväksynnällä tehdyille kauheuksille. Et todettiin, että tässä voi käydä tosi huonosti myös. Ja että tarvitaan jotakin reunaehtoja, joista täytyy pitää kiinni silloinkin, kun yleinen mielipide niin kuin sallisi esimerkiksi kansanmurhan. Musta se on äärimmäisen relevantti kysymys ja se on myös hyvin vaikea kysymys, koska eihän, et samanaikaisesti vaatia niin kuin laajempaa demokratiaa ja sitten kuitenkin pitää tärkeänä, että demokratia ei voi tehdä niin kuin mitä tahansa ja mikä sitten on se taho ja millaisella legitimiteetillä joka ne rajat voi asettaa. Niin. Tässähän on silleen, mä en nyt vaan valitettavasti muista ihan tarkkaan, mikä liitto oli kyseessä, mutta Marx aikoinaan joutui painimaan itse asiassa vähän samantapaisen kysymyksen kanssa. Ja Engels siinä sivussa, jos me päästään tuon Engelsiin asti, niin luetaan sitten sieltä suoraan, mitä Engels ajatteli, mutta se oli vähän eri asia kuin mitä nyt kerron. Eli kun perustettiin näitä erilaisia järjestöjä, joilla sitten ruvettiin ajamaan työväen asiaa, niin niissähän sitten myös sovellettiin demokratiaa ja käytiin keskustelua demokratiasta ja muuta. Ja Marx kyllä niin kuin hahmotti juurikin tämän demokratian valtaamisen ongelman. Tietenkin fiksuna ihmisenä tajus, että tämä voidaan myös ottaa pois. Mutta sitten näissä valtataisteluissa niin hän sitten kuitenkin lopulta päätyi siis siihen, että kunnioitti demokratiaa silloinkin, kun demokratia esimerkiksi juuri tässä yhdessä liitossa, jonka nimeä nyt en muista, niin käytännössä demokratia mahdollisti sen, että häneltä vietiin se päätäntävalta ja lähdettiin viemään väärään suuntaan hänen mielestään. Ja tämähän on niin kuin se demokratian riski, koska jokainen meistä on niin kuin loppujen lopuksi aina täällä tämmöisessä maitolitran kokoisessa vankilassa suljettuna loppuun elämäksi ja elinkautista kärsimässä, niin me ei ihan oikeasti voida niin kuin suoraan tietää, mitä ne muut ihmiset tekee jossain tietyssä tilanteessa. Me voidaan suurin piirtein tietää, mitä itse teemme, mutta sitten kun pitäisi ennakoida vielä sitä, mitä ne muut ihmiset tekee, ja varsinkin, että jos joku vielä vähän ohjaa niitä johonkin suuntaan, niin ettei ne lähde rynnistämään jonnekin ihan päättämään suuntaan. Ja sen takia niin kuin mun mielestä on myös niin kuin hyvin vähän käsitelty aihe, jota pitäisi käsitellä enemmänkin, ja sitten jotenkin muutenkin niin, että se ei olisi, että vaihtoehdot on ikään kuin sen, tarvitaan kaikkien tehdä, mitä ne haluaa ja näin, tai sitten lähdetään vaan niin kuin siihen, että joku vaan päättää ja sanoo, että ne on tavallaan niin kuin ne kaksi ratkaisua, mutta ne molemmat on liian helppoja. Et meidän todellakin tarvittaisiin siihen välille jotain sellaisia muotoja, joissa demokratialla on ihan selkeitä ehtoja ja muita, että sitä rakennetaan niin, että se myös pystyy jossain määrin puolustautumaan. Koska jos me nyt ajatellaan vaikka 100 vuotta sitten suunnilleen kohta Saksan tilannetta, niin Hitlerhän pääsi loppujen lopuksi käyttämällä toki vaikka minkälaisia epäeettisiä keinoja ja muita, mutta hän äänestettiin, hänelle annettiin valtaa demokraattisessa järjestelmässä. Ja sitten hän otti sen ja käytti sitä demokratiaa vastaan. Ja tähän niin kuin kysymykseen itse asiassa, mä en tiedä, että onko siellä eduskunnassa ikinä, käydäänkö teillä täällä missään niin kuin kahvipöytä tai virallisemmissa keskustelua juurikin siitä, että miten demokratia suojataan siltä, että joku kaappaa sen ja ottaa sen haltuun. Mutta sitten vielä tähän näin, kun sanoit niistä ihmisistä, jotka eivät ole niitä, jotka suoraan päättää, että kuka kuolee sinne rajalle. Mutta siis tämä on myös yksi semmoinen ihan niin kuin juurikin johtuen siitä, että me jokainen ollaan siellä omassa yksityisessä vankilassa aina suljettuna, niin me voidaan tosi helposti sanoa, että kun minä en suoraan, voi olla, että olen antanut vallan sille henkilölle, joka sitten päättää, että joku kuolee sinne rajalle, mutta se ei kuitenkaan ollut suoraan minä. Eli on todella helppo niin kuin yksilön että meidän yhteiskunnassa vetäytyä siitä vastuusta, mikä sitten niillä päätöksillä on, koska siis eihän äänestäjällä, että puhutaan usein poliitikkojen tai puolueiden vastuusta,
joka olisi ikään kuin, että sitten äänestäjät ei äänestä. Mutta eihän sillä äänestäjällä ole sekään vertaa vastuuta, vaan äänestäjä voi äänestää ihan huvikseen, miten haluaa. Ja niin toki pitääkin olla, mutta se on tässä mielessä ongelma. No tähän kysymykseen, pohditaanko eduskunnassa tätä niin mahdollista niin kuin, koko instituution kohdistuvaa tällaista vallankaappausuhkaa ja jotain tällaista keskustelupoikasta nimenomaan koronan jälkeen käytiin, että todettiin, että periaatteessa meidän järjestelmä tällaiselle vallankaappaustilanteessa olisi huomattavan puolustuskyvytön. Että aika pitkälle meidän poliittinen kulttuuri nojaa kuitenkin sellaisiin kirjoittamattomiin herrasmissääntöihin, joita kaikkia odotetaan noudattavan. Ja mä olen itse siellä perustuslakivaliokunnassa, joka käytännössä on ylin auktoriteetti tulkitsee meidän perustuslakia. Niin ei tarvita kuin enemmistö perustuslakivaliokuntaa, niin sillä päästään jo aika pitkälle. Et meillähän on näitä esteitä luotunnolla. Suomi on aikamoinen kansainvälisen sopimuksen jäsen, joka asettaa meille niin kuin tilivelvollisuutta omien rajojen ulkopuolella ja sitten meidän oma perustuslaki lähtee siitä, että jos mennään niiden perustuslain asettamien rajojen yli, on pakko käyttää vaikeutettua säätämisjärjestystä ja se idea nimenomaan on siinä, että ei päästä tekemään mitään paniikkiratkaisuja, vaan että jos poliitikoilla lähtee mopo käsistä, niin niiden on pakko pysähtyä miettiin hetkeksi. Tai vaihtoehtoisesti sitten tämän muutosesityksen takana pitää olla niin suuri osa poliitikoista, että se on tavallaan sillä lailla saanut se legitimiteettinsä. Että tämmöisiä hidasteita järjestelmään on luotu, kun on huomattu, että tässä nyt ei välttämättä aina inhimilliseen arvostelukykyyn niin luottaminen ole viisasta. Ja se on mun mielestäni erittäin hyvä, että tämmöisiä on, mutta ajattelen, että ne ei ole kuitenkaan sen niin kuin demokratian suurten kysymysten ratkaisuksi yksinään riittäviä. Ja mitä tulee tähän, niin aina kun asioista päätetään, niin valta jakautuu jollakin tavalla epätasaisesti, silloinkin kun pyritään tasa-arvoon. Mä annan yhden esimerkin. Eduskunnan alkuvuosina, niin siellä ei ollut äänentoistoa lainkaan, mikä tarkoitti, että naiset käytti huomattavasti miehiä vähemmän puheenvuoroja, koska se puhuminen isolle salille ilman äänentoistoa oli hyvin hankalaa. Minkä lisäksi naisilla oli kureliivit, jotenka niin kuin henkeäkään ei saanut vedettyä ihan pohjan myöten, mikä teki entisestään sen puhumisen hankalammaksi. Ja se näkyi suoraan puhemäärätilastoissa. Niin tietysti se johti siihen, että naisilla oli vähemmän puhevaltaa käytössä, jos niin kuin puhuminen oli heidän raskaampaa ja heidän äänensä kuului hiljaisemmin kuin miesten ääni. Sitten tuli äänentoisto, jonka jälkeen naisten puheenvuorot lähti lisääntyä. Siinä on ihan selkeä pomppu siinä kohtaa. Ja äänentoisto tässä kohtaa ei ollut vain mukavuuskysymys, vaan se ihan oikeasti tasasi yhtä tämmöistä niin kuin demokratian potentiaalista valtaepätasapainoa. Mutta jos niinku pyrkimyksenä olisi, tai kun puhuttiin niistä demokratian taidoista ja menetelmällisestä kehittämisestä, niin yksi tärkeä asia on ymmärtää, että valta pyrkii kasautumaan ja vallan epätasapainoa vastaan pitää luoda jatkuvasti myös niinku vastavoimia ja tasapainottavia mekanismeja, jotta se ei ole mitenkään stabiili se tilanne, että luodaan nyt tässä vaan demokratia ja sitten nautitaan demokratiasta, vaan että se on itsessään niin kuin osa sitä demokraattista taitoa myös huolehtia siitä, että se vallan jakautuminen säilyy. Ja semmoista keskustelua mä en ole meidän yhteiskunnassa juurikaan nähnyt. Ja ajattelen, että se on hyvin tärkeä asia. Sitten vielä, se ei nyt liity mihinkään, mitä on tähän asti puhuttu, mutta se on niin tärkeä asia, että mä haluan sanoa sen nyt, ettei vaan jää sanomatta. Musta on kauhean ongelmallista koko tässä demokratiakeskustelussa, että
Me puhutaan siitä koko ajan antroposentrisestä lähtökohdasta käsin, että kaikki ne keskeiset kysymykset, joista me tällä hetkellä päätetään, vaikuttaa myös muihin lajeihin merkittävillä tavoilla, jopa muiden lajien olemassaoloon tällä planeetalla. Ja me myös tehdään meidän demokraattisessa päätöksenteossa päätöksiä, joilla kielletään muita lajeja olemassa tällä pallolla. Ja näillä muilla lajeilla ei ole mitään oikeutta osallistua tähän prosessiin, ei heillä ole äänioikeutta tai muutakaan mahdollisuutta sanoa mielipidettään tällaisista päätöksistä, minkä lisäksi toki sitten demokratia kohtelee myös niin kuin ihmisiä eriarvoisesti. Lapset eivät saa äänestää lainkaan ja tulevaisuuden ihmiset eivät saa äänestää lainkaan, vaikka me ollaan tässä päättämässä nimenomaan heidän tulevaisuudestaan. Et demokratia on aina kuitenkin vajaa ja keskeneräinen, ja sellaisena sitä pitäisi myös kohdella. Erittäin hyvä pointti. Siis se on totta, että ehkä tässäkin niin kuin tavallaan näkyy juuri se sellainen ihmisen tapa keskittyä itseensä ja siihen, mikä on lähellä ja muuta, ja toisella taas kaikki muu sillä tavalla, että ikään kuin sillä ei olisi merkitystä. Tai sitten se on vaan meidän länsimaalaisten ongelma, ja sitten jotkut muut pystyvät hengellisellä tai jollain muulla tavalla lähestymään tätä kysymystä niin, että pystyvät näkemään myös muiden toimijuutta. Ja onhan siis niin kuin oikeudenkäyntejä käynnissä tällä hetkellä, en muista muuta kuin on ratkaistu, mutta juurikin esimerkiksi siitä, että onko eläinyksilöillä suoraan oikeuksia, että heistä tulisi niin kuin laillisia toimijoita, mikä on hirveän kiinnostavaa myös. Mutta pari juttua, eli yksi, mitä tuossa vaan yhtäkkiä niin kuin heitit silleen, niin kuin sanoit sanon, niin tämä jäi mulla tuohon korvaan, siis tämä herrasmiessäännöt. Voisi olla myös herrasnaiset tässä, nyt en mä miehiä sorsi, vaan niin kuin ihmisten tällaiset herrasihmisten säännöt, paitsi että siihen jää ne herrat, niin no joo. Eli puhutaan ymmärrettävistä, puhun, mutta termejä ei löydy sopivia, joten ei nyt käytetä niitä. Mutta juurikin se, että oletetaan aina, että kun on toimittu tietyllä tavalla, niin se status quo, se tapa toimia ja olla aina jotenkin niin kuin itsestään selvästi jatkuu. Ja sehän jatkuu ainoastaan vain niin kauan, kun kaikki ovat samaa mieltä sen jatkumisesta ja osallistuvat sen jatkamiseen. Ja sitten kun tulee se joku, joka näkee sen pelin, että se menee näin, ja vaan toteaa, että nämä säännöt on tyhmät, ja sitten se alkaa rikkoa niitä. Niin siinä kohdassa sitten ne, jotka ovat luottaneet tähän yhteiseen sopimukseen ja muuhun, niin aina tuntevat itsensä petetyksi ja suuttuvat. Vaikka siis niin kuin itse asiassa sehän on täysin loogista, että jos joku näkee tällaisen, jos porsas näkee sen reijän, niin porsashan menee siitä. Ja tämä on myös niin kuin yksi sellainen juttu, mikä on siis demokratiassa ongelma. Eli siis se, että niin kauan kun kaikki ovat sitoutuneet sen ylläpitämiseen ja ovat hyväntahtoisia ja muuta, niin sehän toimii paljon paremmin, mutta heti kun joku alkaa käyttää sitä väärällä tavalla, johon sitä ei ole tarkoitettu, niin sitten muiden on hirveän vaikea puuttua siihen juuri tästä syystä. Ja sitten tästä vallan haastamisesta sanon vielä toisen pointin. Eli mun mielestä olisi hirveän hauskaa, että meillä kaivettaisiin lisää vanhoja kirjoja komeroista ja puhallettaisiin pölyniden päältä. Mun mielestä Hobbesin Leviathan on siis aivan todella hieno otus, joka olisi, jos sitä olisi kuvaa, niin se voisi laittaa tonne. Siis se on semmoinen niin kuin merihirviö, joka pystyy nielaisemaan kaiken, äärimmäinen monsteri. Ja Hobbes lähti siitä, että valtio on se monsteri. Koska valtiolla on aina suhteessa kehen tahansa ihmiseen tai pienempään ihmisryhmään, niin samanlainen valta kuin sillä hirviöllä on, että se voi tulla ja syödä sut kokonaisena, ja sitten hirviö on vaan tyytyväinen, ja sitten se ihmisen oleminen loppui siihen. Eli että siinä ei niin kuin ole mitään mahdollisuuksia ottaa mitään painiottelua sen kanssa. Ja mun mielestä tätä pitäisi niin kuin käsitellä paljon enemmän sen takia, koska nyt niin kuin juuri tällainen puhe, jota nyt vaikka se Ben Zyskowicz harrastaa, jossa hän sanoo, että on niin kuin ikään kuin juuri sille hirviölle pitäisi antaa lisää valtaa, eikä sitä pitäisi haastaa, koska se hirviö jotenkin tietää, minne se on uimassa tai jotain. Eli sille on annettu tällainen oikeutus. Kun taas niin kuin mun mielestä niin demokratiassa nimenomaan koko ajan pitäisi haastaa sitä valtioleviathania, mutta siis myös niin kuin kaikkia muita vastaavia vallankäyttäjiä. Nimenomaan pitäisi aina olla mahdollisuus juuri siihen, että
että koska tahansa tullaan sanomaan, että keisarilla ei ole vaatteita ja osoitetaan se epäkohta. Koska se on ainoa tapa, jolla me saadaan se hirviö pidettyä edes jollain tavalla kahleissa, että se ei lähde siitä kehittymään johonkin vielä ikävämpään suuntaan. Mutta ole hyvä. Joo, ensinnäkin herrasmiessäännöissähän on yleensä kysymys sosiaalisesta normista. Ja sosiaalinen normi, niin se ei ole täysin avuton myöskään kyseenalaistajia vastaan, vaan siihen liittyy myös yleensä aina erilaisia sanktiojärjestelmiä. Esimerkiksi eduskunnassa meillä on esimerkiksi hirveän tarkkaa, että missä kukin istuu. Jos sä menet istuun väärälle paikalle, niin muut ohittaa sut eikä puhu sun kanssa, eli sä saat heti niin kun runtua siitä, että oot laskenut pyllys väärälle penkille, koska niihin penkkeihin on merkattu erilaisia niin kun tietoja jokaisen niin kun oikeudesta osallit. Ne on siis pelipaikkamerkkejä ja myös hierarkkisia merkkejä. Tai jos sä käytät puheenvuoroja, jotka on liian pitkiä sun hierarkkiseen asemaan nähden. Et kun on ollut talossa kauemmin, niin sulta siedetään pidempiä puheenvuoroja, jos sä oot just tullut. Mutta jos sä käytät siihen omaan niin kun pelipaikkaas nähden liian pitkiä puheenvuoroja, ja muut alkaa selata kännykkäänsä eikä kuuntele sua enää. Ja osoittaa sillä lailla, että nyt meidän aika on kulunut liikaa. Ja näähän on ihan... Tässä ei ole mitään erikoista. Kaikissa yhteisöissä on aina omat sosiaaliset norminsa ja sitten on erilaisia sanktioita syntyy siihen, millä niin kuin osoitetaan ihmisille, miten se normi toimii. Mikä tässä niin on erilaista silloin, kun puhutaan edustuksellisesta demokratiasta tai puhutaan vaikka jonkun yhdistyksen toiminnasta, niin on se, että jos yhdistyksessä kaikki ovat samaa mieltä jostain asiasta ja tehdään päätös konsensuksella, niin se ei ole mikään ongelma sinällään. Et yleensä jos vaikka on kysymys vaikka Valkeakosken Martoista, joihin minäkin kuulun, niin sinne hakeutuu ihmisiä, jotka on kiinnostuneita puutarhahoidosta ja ruoanlaitosta, ja niillä voi olla hyvinkin samanlaisia mielipiteitä. Ja se on ihan ok, että ne päättää yhdessä yhteisestä sopimuksesta järjestää puuropäivän perjantaille. Mutta sitten kun puhutaan edustuksellisesta demokratiasta, niin lähtökohtaisesti sinne pyritään valitsemaan mahdollisimman erimielisiä ihmisiä, koska tarkoituksena on, että ne ihmiset edustaa erilaisia näkemyksiä ympäri yhteiskuntaa. Ja tavallaan niin jokaisella on myös taakkanaan se niin kun heille annettu luottamustehtävä, että jos niitä niin kun oman näkökulman äänenpainoja ei tuo sinne keskusteluun ja niin kuin osallistu niihin turnajaisiin, niin on tavallaan pettänyt sen luottamuksen, jonka on saanut. Ja toisaalta oletusarvoisesti ajatellaan myös, että ne päätökset, jotka tämän erimielisyyden kautta syntyy, niin vaikka se on hidasta ja tehotonta päätöksentekoa, niin niiden legitimiteetti on myös paljon vahvempi kuin silloin, jos niin kuin tässäkään mittakaavassa sitä kentän varianssia ei olisi saatu osaksi, niin kuin liimattua osaksi sitä päätöksentekoa. Ja tästä näkökulmasta, niin mulla oli tässä joku punainen lanka, mutta mä nyt hukkasin sen jo, mutta ajattelin ehkä sanoa sitä, että myös niin kuin demokratian niin kuin valittu menetelmä, niin se tuottaa niitä ehtoja, erilaisia ehtoja sille, että millaisissa olosuhteissa sitä sit niin kuin pitää toteuttaa. Noin yleisesti, kun tässä meillä työn alla oli tämmöinen niin kuin sitaatti, jossa puhuttiin siitä, että niin pitäisikö kaikkien äänten päästä esille vai vain joidenkin äänten päästä esille, niin meidän edustuksellisessa demokratiassa rima on asetettu niin alas, että jokaisen, joka on kykenevä asettumaan ehdolle ja joka joku ehdolle laittaa, niin pitää pystyä myös se hommansa jotenkuten hoitamaan.
Eli rima on todella alas. Meillä esimerkiksi valiokunnassa luetaan lausuntoluonnokset ääneen siltä varalta, että joku ei osaisi lukea. Siis tämä on ihan realistinen tilanne ollut vielä silloin, kun demokratia lähdettiin aikanaan rakentaa edustuksellista demokraattista järjestelmää. Että se joskus on ollut myös niin kuin tämmöinen tilanne. Niin se tarkoittaa, että se systeemi on rakennettava niin, että oikeasti jos sen mandaatin vaan saa, niin siellä pystyy ainakin minimitasoisesti kaikki toimimaan. Mutta sitten se, että kuka oikeasti käyttää valtaa siellä ja missä se valta on, niin se menee paljon sitten niiden minimivaatimusten ylitse. Ja se edellyttää erilaisia niin kuin kykyjä ja resursseja, jotka on jakautunut edustajille epätasaisesti. Se olisikin hyvä, kun olisi sellainen vakioedustaja ja sitten niitä vaan valitaan 200. Mutta mennään seuraavaan. Mä voisin itse asiassa tästä tiivistää tämän. Eli nyt mennään tämmöiseen niin kuin oikeisto, tai siis tämä, olikohan tämä taloustieteilijä, ei ollut tämä tyyppi, missä taloustieteilijä, mutta kuitenkin. Charles Morrow's, tai jotenkin silleen, mä muistan millä kielellä tämä sukunimi oli, mutta jotain sellaista, Maurras, jos jotain kiinnostaa, totesi, että demokratia on pahaa, demokratia on kuolema. Ja se johtui siis siitä, että se näki, että ihmiset ikään kuin luontojaan ovat, tämä tulee just siihen, mitä me puhuttiin näistä hierarkioista ja niiden vaikutuksista, että ihmiset luonnostaan elää yhteisöissä, kuten perheissä, yhteiskunnassa ja valtiossa. Ja sitten siellä ne ikään kuin ovat aina luontaisesti osa sitä hierarkiaa. Ja sen takia hän sitten ajatteli, että kun ihmisten oleminen on tällaista, niin tasa-arvo on myytti, eikä se voi toteutua, vaan siitä tulee vain sellainen niin kuin slogan, jota toistellaan, että me nyt ollaan kaikki tässä tosi tasa-arvoisia, kun olemme niin päättäneet. Ja sitten hän halusi niin kuin nostaa etualalle kansallisen edun, ja mun mielestä kansallinen etu tulee hyvin, kun tässä tilassa oli se keskustelu näistä, siis ylipäätään, miten ilmastonmuutos pysäytetään ja muuta, mutta siinä myös osana niin kuin juurikin sodasta ja valtioiden siihen haaskaamista, valtavista rahasummista. Ja ylipäätään se, että kun puhutaan kansallisesta edusta, ja siitä, että miten se määritellään, niin ollaan myös semmoisen niin kuin todella perustavaa laatua olevan ongelman äärellä. Kun meidän maailma on niin kuin rakennettu kansallisvaltioille, ja kansallisvaltion ensimmäinen tärkein prioriteetti, jotta se voi olla kansallisvaltio, on tietenkin, että se voi olla olemassa. Ja koska me eletään tällaisessa maailmassa, jossa ei voi olla ihan varma siitä, että pysyykö se valtio olemassa. Ja kylläpä siinä voi tavoitella. On niin kuin käytännössä pakko varustautua sitä tilannetta vastaan, että joku yrittää lopettaa sen valtion olemassaolon, jolloin sitten valtiolle syntyy kannustin pitää kaikki rahansa kiinni ennen kaikkea armeijassa, jotta ne voivat ylipäätään olla olemassa. Ja tämähän on siis se niin kuin tavallaan viimesijainen kansallinen etu on säilyä valtiona, jos ajatellaan siis niin kuin kansallisvaltioita. Ja se luo meille sellaisen tilanteen, jossa esimerkiksi juurikin tämä ilmastonmuutos, joka pystyy hävittämään... pystyy hävittämään meitä kaikki kansallisvaltiot kerralla, näyttäytyy kuitenkin niin kuin vähemmän tärkeänä ja vähemmän akuuttina ongelmana sille valtiolle, jos sillä niin kuin, siis ajatellaan, että siellä oikeisto pääsee päättämään ja miettimään kansallista etua, niin kansallinen etu on aina se, että valtio pysyy olemassa, maksu mitä maksu. Niin, jos mä en puhu tässä sen aikaa, kun sä saat henkiä, niin anna joku merkki sitten. Mä en ole aivan varma, onko minkään muun käsitteen alla tehty yhtä paljon pahaa viimeisten 200 vuoden aikana kuin tämä kansallisen edun nimissä. Kansallinen etuhan on täysin subjektiivinen käsite, se on täysin
niin kuin kulloistenkin poliittisten voimien määriteltävissä, ja sillä usein ajetaan sellaisia tavoitteita, kuten esimerkiksi sotaan johtavaa politiikkaa, jolla ei välttämättä ole kansallisen edun kanssa yhtään mitään tekemistä edestävän olemassaolon tavoitteen kanssa. Mitä tulee ekokatastrofiin, niin jos nyt katsoo ihan vaan tutkimusta, että ei sen niin kuin syvemmälle mene, niin kyllä käytännössä on aivan selvää, että kansallisvaltioiden olemassaolon kannalta ekokatastrofi on uhka numero yksi. Ja sen takia, senkin takia meidän pitäisi kiinnittää, jos oltaisiin kiinnostuneita oikeasti kansallisesta edusta, niin siihen merkittävästi enemmän huomioon. Tällä hetkellä kansallisvaltiot on nyt päässyt siihen, että jos kaikki luvatut sitoumukset toteutetaan, ja niitä ei nyt olla toteuttamassa, mutta jos oltaisiin, niin lämpötila nousisi yli 3 astetta. Ja se 1,5 on se, mikä on arvioitu, että siitäkin se tulee jo seurauksia, mutta sen kanssa voidaan vielä elää. Et me tiedetään varmuudella, että sieltä on nyt tulossa ne ilmestyskirjan 4 ratsastajaa, että tulee tautia, tulee nälkä, tulee kuolema ja tulee sota. Ja ne kaikki ei tule jonain itsenäisinä jonkun yksittäisen pahan henkilön toiminnan seurauksena, vaan ne tulee osana niitä kehityskulkuja, joiden tiedetään aina niin kuin lopulta johtavan tämän tyyppisiin sokkeihin. Mä itse en ole kauhean kiinnostunut kansallisvaltiosta sen takia, että ajattelen, että se murros, jota kohden me nyt tässä mennään, niin on niin iso, että mä epäilen suuresti, säilyykö kansallisvaltiot rakenteina sen yli. Ja jos säilyy, ne tulee olemaan muodolta niin erilaisia kuin mitä ne on nyt, että me ei tänä päivänä pystytä niin kuin analysoimaan niitä sellaisella tavoin, että se olisi mielekästä. Mä olen ihan tyytyväinen, jos meillä suurin piirtein säilyy olemassaolon ehdot sillä, että niin kuin suurin osa ihmiskuntaa ja muita lajeja, niin saadaan niille pidettyä homma elinkelpoisena, mutta voi olla, että tämä on aivan liian optimistinen toive. Se, että nämä meidän nykyiset instituutiot säilyisivät, niin se on minusta niin kuin, se on niin kuin oletusarvoisesti yhtä todennäköistä kuin, että se Jeesuksen toinen tuleminen, että se niin kuin muuttaisi tämän kaiken. Mahdollista on, että näin käy, mutta kovin todennäköiseltä se ei vaikuta. Että ei ole ainakaan viitteitä siitä, että se nyt tapahtuisi ja hoitaisi tämän homman. Toi on just semmoinen niin kuin yksi juttu, että jos puhutaan näistä säännöistä, joita kaikki olettaa kaikkia noudattavan, niin toinen tämmöinen iso selkeä päätöksentekijöiden ja myös demokratiaongelma on juuri sen odottaminen, että ongelma itsestään ratkeaa, vaikka me ei tehdä sille mitään, niin jotain tapahtuu ja sitten se on mystisesti kadonnut ja meidän ei tarvitse muuta kuin viivyttää tätä niin kauan, että sellainen ratkaisu tulee. Ja sehän on just semmoinen juttu, mikä sitten niin kuin vie meitä sitä totaalista ekokatastrofia ja maailman loppua kohti, jossa me nähdään nämä 4 ratsastajaa sitten. Ja se on hirveän huolestuttavaa. Mä olen täsmälleen samaa mieltä sun kanssa tuosta kansallisvaltioiden roolista. Kansallisvaltiothan oli siis parannus silloin, kun siirryttiin kuninkaasta eteenpäin. Niin olihan se nyt huomattavan paljon edistyksellisempää olla kansallisvaltio. Mutta ihan niin kuin samalla tavalla kuin tietenkin marksilaiset tarvitaan ajatella, että tässä pyrittäisiin niin kuin kehittymään parempaan, niin myös meidän pitää päästää irti niistä rakkaista kansallisvaltioista, kun niiden aika on tullut. Ja juuri tällaiset suuret globaalit muutokset ja vaatimukset, joita asettuu esimerkiksi siinä, miten ilmastotoimenpiteitä toteutetaan ja muuta, niin niidenhän on pakko mennä näiden kansallisvaltioiden rajojen ja rajoitusten yli. Eikä voida niin kuin päättää tällaisia asioita pelkästään vaan
esimerkiksi jonkun kansallisvaltion omista mielipiteistä, vaan että se pitää olla yhteen, ihmiskunnan yhteinen etu. Mutta miten me sitten saataisiin aikaiseksi semmoinen niinku maailma, jossa ihan oikeasti olisi joku enemmistön etu, tai miten sitä ylipäätään haetaan tai muuta? Onko se siihen mitään ennen kuin mennään eteenpäin? Niin, no sitten pitäisi ensin määritellä, että kenestä se enemmistö lasketaan. Et mä en pidä ylipäätään niin kun mahdollisena, että ihminen laina jatkaa muuten kuin kahta tietä. Toinen tie on se, että ihmiskunnasta suurin osa tuhoutuu ja se pieni osa, joka jää, on niin heikossa hapessa, että se ei pysty tuhoamaan omia luonnontieteellisen olemassaolonsa reunaehtoja. Tai vaihtoehtoisesti, että ihminen luopuu antroposentrisestä maailmankuvastaan ja ottaa niin kuin harkinnan näkökulmaksi tai tarkastelun lähtökulmaksi sen, että me edetään täällä muiden lajien kanssa ja niillä muillakin lajeilla on itseisarvo ja olemassaolon oikeutus. Että nämä on ne kaksi mahdollista tietä. Niin kumpaankin tietä voidaan mennä ihan demokraattisillakin päätöksillä tai sitten olla menemättä, että ne ei sille ole niin kuin sen suhteen valikoivia. Mä itse olen viime aikoina lukenut aika paljon semmoista, tai puhunut semmoisesta monitasoteoriasta, joka lähtee siitä ajatuksesta, että yhteiskunnat rakentuu kolmeen eri tasoon. On ensinnäkin ruohonjuuritaso, joka toimii ikään kuin tämmöisenä innovaattorina, jossa kokeillaan kaikkia uusia asioita, jossa uudet jutut keksitään ja niitä testataan. Sitten on globaali taso, jolla tulee erilaisia tämmöisiä maailman mittaluokan tai selvästi yksittäistä valtion laajempia trendejä, jotka asettelee niitä reunaehtoja, joiden puitteissa me päätöksiä tehdään. Ja sitten on nämä kansallisten instituutioiden taso, joka on pikemminkin näiden kahden välissä konservatiivinen voima, joka pyrkii säilyttämään vanhan niin pitkään kuin mahdollista. Hyvässä mielessä estää sen, että muutos tapahtuisi liian nopeasti, mutta huonossa mielessä saattaa johtaa siihen, että muutos tapahtuu liian hitaasti. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että ei pelkästään Suomessa, vaan maailmassa yleensä nämä meidän hallinnon instituutiot toimii tällaisena jarruna siinä määrin kriittisessä vaiheessa, että se uhkaa monien lajien, joissakin skenaarioissa myös ihmislajin olemassaoloa, ja joka tapauksessa nyt asettaa sivilisaation jatkon kyseenalaiseksi. No tästä tietysti alkaa se seuraava kysymys on, että jos demokratiaa ei ehkä toteuteta enää jatkossa näiden meille tuttujen edustuksellisen demokratian muotojen johdolla, ei sitä nytkään toteutettu pelkästään niissä, mutta että jos ei se olekaan kunnanvaltuustot ja hyvinvointialueen valtuustot ja eduskuntavaalit ja EU-parlamenttivaalit, se niin kuin ydinrakenne, niin mikä se sitten on? Et mitä se demokratia voi olla muuta kuin näitä? Ja pitäisikö sen olla? Joo, mä hyppäsin tästä yhden meidän tekstipätkän yli, kun huomaan, että kello menee kovaa kyytiä eteenpäin. Varmaan päästä sinne Englissiinkään asti, mutta mennään tästä, koska vaihtoehtoinen malli järjestää demokratiaa löytyy esimerkiksi Kiinan kommunistisen puolueen esittämästä demokratiakritiikistä, joka tietenkin kohdistuu ennen kaikkea länsimaiseen demokratiaan, ei suoraan esimerkiksi johonkin suomalaisiin kunnallispoliittisiin menettelyihin. Mutta siellä on siis mun mielestä täysin validia kysyä sitä, että ratkaiseeko demokratia sitten loppujen lopuksi ihmisten todelliset ongelmat. Todelliset ongelmat on kysymys, tai siis tällainen niin kuin hipsukat laitettu tuonne lainausmerkit, koska tietenkin aina se joku ongelman todellisuushan aina, varsinkin siellä eksässä on helppo kieltää kaikkien ongelmien todellisuus, koska minua juuri se ei kosketa, niin se ei ole todellinen ongelma. Mutta siis se on taas asia, jossa ihmiset on kaikki samanlaisia, eli se, joka koskee omaa elämää, niin se on todellinen ongelma. Muiden ongelmat on aina jollain tasolla vähemmän todellisia, ja sitten pitää käyttää niitä aivoja ajatteluun, että pääsee niiden pariin. Mutta siis se, että
kun meillä on demokratia, jossa kansa herätetään, kuten täällä on kirjoitettu, että kiinalaiset ovat muotoilleet, että vain äänestämään, niin onko se niin kuin demokraattista? No mä luulen, että sitä ei tarvitse meiltä kysyä, koska me ollaan aika paljon samaa mieltä siitä, että pelkästään se ei ole vielä riittävää demokratiaa, että käydään kertaalleen joskus äänestämässä. Ei siitä mitään haittaakaan varsinaisesti ole. Mutta siis se kaikkein suurin ja mun mielestä niin kuin, myös meidän elonjäämisen kannalta, siis ihmislajin elonjäämisen kannalta suurin kysymys, on sitten se, että kun tämä parlamentarismi ajaa tällaisiin lyhytnäköisiin estaas veivaamisiin aina tietty määrä vuosia, joku määrä aina, mikä valtio nyt sitten missä vaaleissa onkaan jo päättänyt, että tällä mennään sitten joku määrä vuosia ja sen jälkeen vaihdetaan, niin sitten seuraa se, että niin kuin meillä tämänhetkisellä hallituksella esimerkiksi niin ei ole valtavan suurta intohimoa noudattaa näitä ympäristöpäätöksiä tai asettaa niitä riittävällä tavalla prioriteeteiksi, vaan he kuuluvat ihmisiin, jotka mieluiten unohtaisivat sen koko ongelman ja toivoisivat vain, että joku ihme heidät sitten pelastaa ja olisivat tekemättä sitä. Kun taas sitten, niin kun jos ajatellaan, että lähdettäisiin siitä, että mikä on ihmisten todellinen ongelma, eli se on tämä koko planeetan henkijääminen, niin tarvittaisiinkin joku menetelmä, joka takaisi sen ikään kuin demokratiasta huolimatta. Eli että olisi joku menettely, joka vetäisi nämä tärkeimmät asiat, jotka on siis elonjäämiskysymyksiä, eikä vaan kansallisia etuja tai jotain muita, että ne toteutuisivat siitä huolimatta, että kuka meillä on parlamentissa päättämässä. Niin, mä ehkä lähden nyt. Meillä tosiaan aikaa on enää niukalti jäljellä, joten haluan esittää teille pari esimerkkiä pohdittavaksi kotimatkalle siitä, että mitä muuta demokratia voisi olla, jos sitä katsotaan boksin ulkopuolella. Kyseenalaistaan nyt tätä Kiinan kommunistisen puolueen rajausta ihmisten todellisista ongelmista. Ei mua kiinnosta ihmisten todelliset ongelmat, mua kiinnostaa tämän pallon todelliset ongelmat. Ja se on huomattavasti laajempi, tai että ihmiset ovat vain yksi näkökulma ja osa-alue ja laji tämän niin kuin kokonaisuuden kanssa. Niin mä haluan esittää tähän kaksi erilaista niin kuin yhteisten asioiden ratkaisun tapaa. Toinen mun esimerkki on susilauma. Pitkäänhän meillä Suomessakin niin neuvottiin koiran kasvatusta niin, että koira on vähän niin kuin susi, että se on, ajattelee maailmaa hierarkkisesti ja sen takia koira pitää alistaa, jotta se ei luulisi olevansa siinä perheessä se niin kuin johtava hahmo. Ja jossain vaiheessa tutkijat huomasivat, kun ne siirtyivät eläintarhoista tutkiin susia niiden luonnollisessa ympäristössä, että ei susilla olekaan mitään hierarkiaa. Et sudet itse asiassa toimii niin, että ne toimii ikään kuin tai aika pitkälle perhekunnissa tai samaan laumaan kuuluvat on usein sukua toisilleen. Ja niitä, ne nuoremmat oppii, että yleensä katsii tehdä niin kuin ne kokeneemmatkin tekee. Joten esimerkin kautta tosiasiallisesti ne kokeneemmat useasti niin kuin ottaa isomman vastuun päätöksien teosta. Mutta ne ei komenna niitä nuorempia, vaan ne nuoremmat joko tekee niin tai tekee toisella tavalla ja toteaa, että oho, nyt tuli tehtyä tyhmästi ja tekee fiksummin seuraavalla tavalla. Aikuiset sudet eivät juuri koskaan alista pentuja. Semmoista käyttäytymistä ei vapaassa susilaumassa tapahdu, ellei sitten ole joku aivan poikkeuksellinen niin kuin, tilanne. Pikkusudet saa tehdä suurin piirtein mitä tykkää ja sitten niinku vähän rähähdetään, jos menee totaalisesti hermon. Mutta esimerkiksi väkivaltaa käytetään huomattavasti vähemmän kuin mitä ihmislaji käyttää omiin pentuihinsa. Ja se, että me nähtiin, tai meille on opetettu vuosikymmeniä, että koira on hierarkiaeläin ja se pitää alistaa, perustuu siihen, että me ollaan eletty niin sisällä hierarkioissa, että me ei voitu kuvitella, että on joku toinen laji,
joka elääkin ilman sitä hierarkiaa. Me ei kyetty näkemään sitä niin kuin meidän lajin olosuhteista käsin. Ja itse asiassa nykyään, kun koiria koulutetaan, niin yhä enemmän yleistyy sellaiset lähestymistavat, joissa ei suinkaan niin kuin pyritä ei alistamiseen, mutta ei välttämättä edes komentamiseen. Mun koirani osaa yhden ainoan käskyn, ja se on, että tukkoroosa ottaa raksun. Ja sillä me selvitään ihan hyvin. Toimii moni. Niin silti, että et oleellista on sitten vaan, että siinä pitää olla niin vahva bondi, että molemmat tietää, että miten me yhteisissä tilanteissa toimitaan. Sitten toinen esimerkki, jonka haluan ottaa, on mehiläiset. Mehiläiset, kun ne päättää uuden pesän paikasta, niin ne toimii niin, että ne laittaa ensin tiedustelijoita liikkeelle eri suuntiin. Tiedustelijat skannaa aluetta ja löytää mielestään sen hyvän pesäpaikan. Sitten ne tulee takaisin sinne sen parvensa luokse ja alkaa tanssia. Ja sillä tanssilla kertoo siitä, että kuinka hieno se pesäpaikka on, minkä ne löysi. Sitten muut mehiläiset katsoo siinä aikaansa ja sitten ne lähtee mukaan jonkun niistä tiedustelijoista tanssiin. Ja jossain vaiheessa niin kaikki mehiläiset on mukana tanssimassa ja ne alkaa niin kuin yhdistellä niitä ryhmiä. Sitten lopulta käy niin, että riittävän suuri enemmistö mehiläisistä on yhden tanssijan tanssissa mukana ja sitten ne lähtee rakentamaan sitä pesää porukalla. Demokratia, joka toteutetaan täysin ilman yhtään sanaa vaihdetaan ja kuitenkin niin kuin puhdas esimerkki tämmöisestä niin kuin enemmistöpäätöksenteosta tärkeässä yhteisön elämään vaikuttavassa asiassa. Ja siinä on vielä niin, että on niin kuin asiantuntijat, jotka ensin tekee valmistelutyön ja sitten esittää vaihtoehtoisia malleja, joista sitten porukka ratkaisee. Mä koitan tällä kaikella sanoa, että on hirveän paljon muitakin tapoja ajatella demokratiaa kuin ne, mihinkä me on totuttu. Ja nyt mä en päässyt vielä kasvikuntaan, kun aika loppu kesken. Ja varmaan siitäkin vielä eteenpäin löytyisi jotain kiinnostavaa. Ja mä uskon, että mitä se uusi tuleekin, mitä tämän fossiilikapitalismin jälkeen tulee, niin se edellyttää meiltä aika avointa mieltä sen suhteen, miten me asiat järjestetään. Joo, ei ollenkaan niin huonoja esimerkkejä, ja itse asiassa kun on tutkittu, niin myös meidän aivot toimii juuri tuolla tavalla, eli tavallaan siis niin ne sähköiset yhteydet, kun me pohditaan, että kyllä vai ei, niin yhtäkkiä jompikumpi niistä alkaakin muuttua vahvemmaksi, ja sitten se ikään kuin mehiläisparvi tanssahtelee sinne jommalle kummalle puolelle, ja sitten me saamme päätöksen, jonka me itse saamme tietää vasta sen jälkeen, kun aivot on sen tehnyt, eli me saadaan vasta sitten viimeisenä tietää, mitä meidän aivot on päättäneet. Se on hyvin kiinnostavaa, mutta siis näistä todellisista ongelmista niin en malta olla sanomatta, että itse olen kyllä sen verran ihmiskesken, että mä näen, että on olemassa siis niin kuin valtavan isoja ihmiskunnan ja ihmisten ongelmia, jotka täytyy ratkaista. Ja niiden ratkaiseminen saattaa olla siis myös niin kuin väylä kohti sitä parempaa demokratiaa. Koska se, että ihmisten niin kun, mahdollisuudet vaikuttaa siihen omaan olemiseen saada lisää painoarvoa, että meillähän nyt on täysin epäreilu maailman tilanne, jossa niin kun jotkut johtavat vallat käyttää kaikkea valtaa ja sitten taas ne, joilla on vähemmän ollut tuuria siinä, että missä kohtaa sattuvat olemaan tai ovat niin huonolla tuurella varustettuja, että niillä on jopa jotain resursseja, joita sitten nämä vahvemmat haluaa joutuu kärsimään. Eli että jos me saataisiin se sellaiseen mehiläistilanteeseen, jossa kaikilla todella olisi yksi ääni ja näin, niin silloinhan niin kuin esimerkiksi YK:ssa todellakin niin kuin katsottaisiin vaan, että mikä olisi sitten se paras ja päästäisiin johonkin ratkaisuun. Mutta marxilaisena en voi olla ajattelematta sitä sillä tavalla juurikin, että jotta me päästään sitten sellaiseen tilanteeseen, jossa mehiläiset voi tanssia, niin meidän täytyisi niin kuin pikkuhiljaa ja seuraava askel, mihin me nyt ei vielä tässä oikeastaan päästy, koska muutama minuutti enää aikaa, niin me ei pystytä rakentamaan sitä polkua sinne tulevaisuuteen, mutta se polkuhan syntyy niin, että me tässä aletaan ajatella mehiläisiä, sitten sen jälkeen me luodaan jotain sellaisia muutoksia meidän ympäristöön, jotka sitten mahdollistaa mehiläisten olemassaolon,
ja sitten me päästään ottamaan askeleita kohti mehiläisyyttä. Ja sitten kun me ollaan sillä tasolla lopulta, niin siellä ne mehiläiset vaan ihmettelee, että minkä takia joskus oltiin niin idiootteja, että tyydyttiin johonkin niin kuin äänestämiseen ja kansallisvaltioihin ja muihin. Että kylläpä joskus oli ihan täysin mahdotonta, eikä voi enää ollenkaan ymmärtää. Ja silleenhän niin kuin maailman pitäisi kehittyä eteenpäin. Mutta tässä vaiheessa, koska olemme käyttäneet ajan, niin kiitän Anna sinua, että pääsit tänne paikalle. Jos sulla on vielä joku ihan lyhyt loppukommentti, niin kerro sen, niin sitten päästetään Petra tänne päättämään meidän festejä. Kiitoksia munkin puolesta, niin kiva olla täällä. Ei mulla ole mitään nostatusta tähän loppuun. Nyt olla hyvä, Petra. Hyvä, kiitos. Kiitos. Anna Kontula ja Tiina Sandberg. Mä tuun tänne, niin kysytään hierarkiassa samalla tasolla. Pitääks mun istua? Hei, kahden päivän festarit olis nyt päätöksessä. Se on hyvä, että meillä ei tarvitse tässä tehdä yhdessä loppuyhteenvetoa ja alkaa miettimään, että mihinkä mediaan me se laitetaan ja kuka sen julkaisisi. Koska loppuyhteenvetoa ja festarin pääpointteja tietysti kokoaa tiedonantajalehti. Ja mikäli sitä ei ole vielä tilauksessa, niin sen voi tilata täältä festareilta hyvinkin tuolta ylhäältä tiskiltä tai sitten osoitteesta tiedonantaja.fi. Ja kiitoksia heittelen tietysti kansainvälisille yhteistyökumppaneille, Euroopan vasemmistolle tuesta ja myöskin Transform-verkostolle. Ja ketä sitten kotimaassa täältä suomalaisia yhdistyksiä on ollut pääjärjestäjänä tiedonantajan lisäksi, niin Demokraattinen sivistysliitto, suuri kiitos heille. Sitten tietysti Suomen kommunistinen puolue ja erityisesti Helsingin piiri ja Uudenmaan piiri. On tulossa sitten kommunistinuorille myöskin kiitos. Ja Myyräkololle, kulttuurikeskus Myyräkololle, kiitos, että saatiin olla täällä koko viikonloppu. Mutta asiaa on tullut koko viikonloppu. Mä en pidä pidempiä puheita tässä, vaan päästin teidät kotimatkalle. Ja viedään näitä aiheita ja tätä liikettä sinne meidän omiin ympyröihin ja omiin, omille paikkakunnille ja omiin kansalaisjärjestöihin. Kiitos. Vielä yhden asian nopeasti. Superkiitokset tiedonantajan päätoimittajalle Petralle. Se on tehnyt valtavan työn tällä viikolla.